Mitä mies? Ei tässä mitään. Täällä aloitettiin jo dokumentaatio. Okei. Lähdetään tsekkaamaan tonne Lapinlahteen päin, mitä siellä oikein on. Kyllä. Kyllä näkee cruiseri mukana. Kyllä täällä on mukava mennä. Se on hyvä. Juokset? Kai se on pakko juosta. Makeen näköinen. Tosiaan tuli hommattu tämmönen vlogikamera. Kai täällä voisi dokumentoida näitä juttuja, mitä mä duunaan, ja tänään dokumentoidaan, mitä Emilio duunaa. Ollaan mennyt siis Lapinlahteen, entinen mielisairaala tai sen tyylinen hoitolaitos, niin siellä on nykyään startup-tiloja, taidetiloja, työskentelytiloja. Ja sieltä löytyy myös jonkin verran sun maalauksia, eikö näin ollut? Joo, nyt on siellä on viime viikon väsäillyt tämmöstä vanhaa ruumishuonetta vähän uuteen uskoon. Siellä on maalattu lattiasta kattoon ja sit tulee lauantain vielä Konferin pop-up myymälä Lapinlahden putiikkiin. Ja järjestetään puistobileet ja sinne on kaikki tervetulleita ja meillä tarjotaan kahvia ja leipiä ja vietetään kivaa päivää huomenna. Joo, mun pitää kai editoida tää tänään ja laittaa ilmoille, niin toikin viesti on sit ajankohtainen. Mut joo, mennään sinne Lapinlahteen ja jatketaan filmailu ihan just. Ready? Nyt ollaan täällä Lapinlahden huudeilla ja mennään tsekkaille kammioon, onko se näin? Kyllä. Tästä voidaan mennä heti tästä pääporteilta eteenpäin. Kyllä. Täällä sitä ruisetaan lonkkarilla. Mitäs sä kommentoit sitä väitettä, että life is too short for longboarding? Mä en oo kuullutkaan, tää oli ihan uusi juttu, että... Ei, mutta näillä pääsee lujaa ja niinku paikasta toiseen välineenä tosi jees. Jep. Tässä on käynti. Kammioon. Mennään tsekkaan. Meillä tulee tähän lauantaina graffiti workshoppi. Se on avoin kaikille. Tänään rakennetaan seiniä tähän ja sitten vedetään kelmuseiniä. Ja sitten tästä on heti käynti portista tähän kammioon. Ja mä katsoin, että kammio sisäänkäynti. Mä kävin itse toissapäivän tässä kahvikävelyllä, niin ihan tyylikäs toi asettelu, miten noi narut menee tossa ovessa. Kiitos. Tääkin on niinku design-taidetta. Joo, noin tehty niinku näistä polkupyörän sisäkummista, josta muutenkin niinku tehdään niinku tuotteita, koruja niinku ja pääsin niinku kaula ja korvakoruun. Täällä on vielä vähän semmoista, että pitää laittaa paikkoja vielä kuntoon. Valot tänne asennetaan vielä tänään. Tässä on ollut aikamoinen urakka, että maalata ja laittaa, että pitää pikkasen fiksailla. Kyllä. Haluatko kertoa vähän, että miten sä oot suunnitellut tän sisäosan, että mitä tänne on tulossa ja mitä sä ootte tehnyt? No, tänne me ollaan laittu vähän tämmöstä sammal-lattiaa ja vähän yrittää tehdä tästä semmosen sellaisen
alueen niin kun, tää on siis vanha niin kun ruumishuone ja tässä on ollut kappeli ja nyt tää on taidetila ja tää on niinku sinänsä tila on niinku vapaasti käytettävissä, että Kyllä. Mä en kyllä tajua, miten tänne on niinku ruumishuone. Eihän tänne nyt kauheasti on jengiä mahtunut. niin, ei varmaan ihan hirveästi Tässä on ollut kai aikaisemmin joku erillinen rakennus niinku yllä, että sit se on purettu. Ja tää on niinku mitä siitä on niinku jäljelle jäänyt. Ja näähän on ollut täällä kaikki niinku monia vuosia niinku tyhjillään. Ja nyt vasta tätä on alettu ottaa käyttöön ja kunnostaa noita tiloja tuosta vanhasta sairaalarakennuksesta myös. Ja siellä on niinku taiteilijat työhuonetiloja ja nyt tulee sitten toi pop-up myymälää ja se on hienoa, että tämmöiset alueet alettu ottaa käyttöön ja päästetään jengi tekemään omaa juttua. Nyt saatiin vähän lisävalaistusta tähän. Jep. Ja nyt jos lähdetään niinku ihmettelee tätä mestaa viestinnällisesti, niin täällä on hyvin 3FER-kammio, niin kuin tässä lukee. Täällä on mainittuna, että Facebookista löytyy, sitten IGstä löytyy ja homman nimihan on Seinille värit-kampanja, joka on tässä käynnissä vielä 2 päivää. Sitten täälläkin on 3FER tyylikkäästi tägätty. Hei, mua kiinnostaisi kysyä sulta sitä, että jotenkin sä oot tullut tutuksi sitä kautta monille, että näissä sun teoksissa on mukana lintuja, niin kuin täällä näkyy seinillä, tässä taulussa ja tässä. Niin mistä se on lähtenyt, että sä oot innostunut tekemään lintuja? Linnut on vapaita. Ne menee niin kuin ne tykkää ja kun tulee talvi, niin lentää etelään. Se on ehkä niinku, se on vähän ehkä ite sama mentaliteetti, että kun syksy alkaa tulee tässä näin, niin kyllä sitä alkaa haaveilemaan etelän lämmöstä ja valosta ja sit meillä on ollut pienenä noita zebrapeippoja, niin ehkä sitä kautta, että on lapsuudesta ihan niinku linnut on ollut silleen niinku osa silleen elämää ja sitten myöskin niinku isän puolelta suvu on näitä lintumaalareita, että ehkä sieltäkin on joku semmonen fiksaatio tullut noihin lintuihin. Kyllä. Siinä on sekä historia että symboliikkaa. Kyllä. Tää on vähän tämmöstä virittelyä. Tänään me saadaan kunnon valo. Nyt mennään vaan tämmöisellä LED-taskulampulla, että vähän tänne valo pimeeseen kammioon. Kyllä, vähän do it yourself meininkiä. On kyllä. Hei, nyt löytyi jännä yksityiskohta. Linnunpesä ja muni. Joo, semmonen oli tänne tullut. Linnut oli pesiytynyt tänne ja Siis onko tää oikea linnunpesä vai oot sä itse tehnyt tämän? linnunpesä on oikea, kananmunat taisi olla edellisen, tai no niinku kananmunia taitaa olla ne mitä siinä on, että se oli edellisen taiteilijan niinku siihen tuonut ja sit se ei kuulu tähän niinku, sinänsä ei kuulu mun niinku juttuun, mutta mä ajattelin, että no jätä vaan, että siihen ne sopii hyvin, että kaikkea ei tarvinnut itse tänne sentään niinku laittaa, että linnut tehnyt omaa osuutensa. Tää vähän multaa vielä maassa, että
lauantaina tää pitäisi olla kaikki tip-top kunnossa. Katsotaan. Kyllä tästä hommaa riittää vielä. Että... Kyllä. Katsotaan mitäs täältä löytyy. Täältä löytyy tää sun logo. 3 ja niin edespäin. Sitten on vähän vinyyliä. Onks nääkin osa teosta nää vinyylit? Ne on ollut tässä vähän niinku tukkeena, kun tässä on näitä materiaalia, mitä täällä on käyttänyt ja niillä on vähän peittänyt koloa tosta. Katsotaan, kaikki nää asettautuu paikoilleen ja tossa on niinku, täällä on tommonen kasa maalia sit seuraava tai niinku tuohon lauantain työpajojen varten ja Kyllä, on kyllä utelias, vaikka me ollaan jonkin verran tehty nyt yhteistyötä sunkaan, niin se 3FER, mistä se nimi tulee? No, tää nimi on lähtenyt 10 vuotta sitten, kun alkanut bommailee, lähtenyt innostunut graffiteista, tehnyt tägejä, tehnyt niitä laittomasti. Sieltä se on alun perin tullut. Lempinimestä Efe. Sitten Efe. Joo. Sitten mä jäin siitä kiinni. Sitten itse asiassa tässä noin 500 metrin päässä on ollut paikka, mistä eka kertaa poliisit napannut kiinni. Ja sitten mä käänsin sen ensimmäisen ympäri. Sitten tuli 3. Mä jatkoin maalaamista 3FE nimellä. Jäin siitä toisen kerran kiinni. Ja sitten tulikin, että hei, nyt nää laittomat hommat, että tää pitäisi tehdä jotenkin toisella tavalla, että ei tää hommat mene näin. Ja sit vaan ajan saatossa sinne tuli toi R perään ja alkoi enemmän harjoittelemaan ja treenaamaan piirtämistä ja Jani Tolin sanoi sen graffittikurssilla, että R siihen perään näyttää hyvältä lisäykseltä ja sit se on jäänyt, se on nyt siinä ollut ja nyt tästä tagista on muuttunut nyt tämmönen, meillä alkaa porukka, joka tekee tätä hommaa yhdessä, on nämä maalaukset, graffiti-workshopit ja myöskin sitten soundia kanssa, että kyllä. Omasta tagista muuttui tämmöisen porukan että 3FER on nyt edustaa ryhmää, joka haluaa viedä laillista katutaidetta ja hyvää fiilistä eteenpäin. Kyllä, eli sulla on ollut alusta saakka sama taginimi ja artistinimi. Joo. Ja nyt se on hauska, että se on vähän siitä on muuttunut siitä omasta nimestä sitten jotain vähän suurempaa. Kyllä, yhteisö. Jep. Ja se on siistiä, että ei tarvii yksin vaan puurtaa, että tämänkin tilanteessa on ollut jengiä tullut auttamaan ja näiden sammalien kanssa tuossa ulkona maalauksessa ja sit se on makeeta, että on löytyy porukka, minkä kanssa tehdään yhdessä ja ei vaan tarvii vaan yrittää itekseen, vaan pitää muut siinä hommaa tehdä yhdessä ja tuetaan ja jeesataan ja pidetään hauskaa, niin se on siistiä, että tästä on muodostunut tällainen. Noniin. Tää kammi on aika viileä mesta ja huomenna täällä on piknikit. Annetaan seinille värit kampanja. Piknik. Kerätään viimeist lahjoitukset mesenaatin kautta kampanjaa, jonka avulla sitten Emilia pääsee kiertää Suomea pakulla. Joo. Tervetuloa kaikki. Täällä on kahvia ja graffiti-workshopia ja stadin paras puisto. Tulkaa vaan perheiden kanssa ja chillaa tänne ja pidetään hauska päivää yhdessä. Monen aikaa toi on? Me ollaan täältä 2 eteenpäin ja
ollaan niin pitkään kuin valoa riittää ja yöllähän tää on sitten valaistu ihan eri tavalla, niin tää ainakin 21 asti ollaan täällä. Tervetuloa. Joo, et huomen kaikki kynnelle kykenevät, niin Lapinlahden puisto, kammio, tämmöstä taidetta saa harvoin todistaa livenä. Yes.